Ei se, sä taas laita sitä ihan oikeasti. Katsotaan, tilasin vähän autohoitotuotteita. Tilasin uuden sienen. Sitten tässä on näitä suuttimia noille pulloille. Tässä on niinku pinttyneille pinnoille liuotinainetta, hyönteiset ja kaikki muu vaikea lika. Siinä on tosiaan raudanpoistoainetta. Tää otetaan kans heti testiin. Siinä on kiilloketta ja suojaa renkaille ja kaikille muille maalaamattomille osille. Siinä on lasinpesuun soveltuvaa ainetta. Ei sisällä mitään ylimääräisiä ainesosia. Siinä on auton esipesuu, snowfoamia. Siinä on semmoista keräämistä pinnotetta, eli kuin wetcoattia, hydrocoattia nimeltään. Tätä testataan. Siinä on nahkapinnoilla sitten putsausainetta. Testataan sitä sitten niihin. Ja sitten tosiaan tässä meillä on auton pesuushampoota. Ja nämä kaikki on 26 JPN-mallistoa. Ja itse näin tästä jonkinnäköisiä arvosteluita ja kokemuksia ja vaikutti tosi mielenkiintoiselta. Ja lähden ihan innolla testaamaan näitä ja jakaa kokemuksia. Ja totta kai jos sulla on jonkinnäköistä kokemusta itselläs näistä, niin heitä vaan kommentti, että minkälaista settiä oli. Niin. Mutta tässä tosiaan nyt kaikki 8 kappaletta, mitä on saatavilla, niin testataan näitä sitten, kun autoa pestää ja hinkataan. Niin katsotaan minkälaista settiä on. Nyt olisi keskiviikko aamu, kello on 4 ja mä rupean duunaan näiden myyntiautojen parissa. Viikonloppuna sitten onkin lauantai sunnuntai duuni ja katsotaan minkälainen häppinki sitten on. Sitten mä katson väsääks mä ton Chaserin suhteen mitään tänä aamuna vai teenkö huomenna jotain. Se pitäisi pikkuhiljaa leimata kans. Siihen pitäisi kans valomuutokset tehdä ja pientä laittoa, että viittii viiä tonne leimun puolelle. Niin hyvä keli tänään, aurinko paistanut ja kuivaa, niin ajattelin, että meidän Chaserilla himaa. Vielä kun on näitä kuivia päiviä, en tiedä mitä huomenna aamulla tai illalla on, mutta otan sen nyt ajoon. Hei, muuta kuin Hyvinkäälle päin. Tuli eilen veropäätös tähän Crowniin ja se oli semmoisen 2300 jotain ja maksoin pois ja tänään käyn hakemassa sit siihen rekisterikilvät. Nyt mä lähden duuniin päin tästä. Mulla on tää vanha GoPro Hero 5 vai mikä tää on. Pitäis ostaa joku uusi joskus, niin sais GoProlla kans jotain kivaa materiaalia vaikka ajosta napattuu ja sen semmoista. Mun mielestä tää ei oo nykyään mikään semmonen ihmeempi, että noi uudemmat on kyllä varmaan paremman laatuisia ja semmosia, mut koitetaan täällä nyt jotain tässä nappaa. Ei ole nyt ainakaan varaa ostaa mitään uutta kameraa. Joo, katsotaan tässä tää verotuspäätös ja tosiaan 2351,75 on toi Crownin autoverotuspäätös. Tänään mä haen siihen kilve. Tosiaan hommasin tän GoProlle tän rintavyön vai mikä onkaan, mut ei se tosiaan tästä saa semmoista kuvaa, että tää pitäis rakentaa silleen korkeampi, että se näkee oikeesti korkeammalta, mistä mä katon. Mutta kokeillaan, jos täältä nyt mitä sais aikaiseksi. Mä lähden tästä nyt tonne työpaikalle päin ja tosiaan Prismas mä kävin nyt hommaa tän. Tässä nyt työviikko on aika lailla ollut ja nyt on lauantai työpäivä ohi ja meillä on ollut vähän korkokampanjaa nyt viikonlopun ajan eli tänään ja huomenna. Tänään meni 4 Subarua matkaan ja huomenna taas uusi päivä ja huomisella olisi taas tiedossa asiakkaita. Niin ei tässä silleen niinku muuta. Tää koko viikko on ollut sitten töissä. Inka tulee kohta puoli duunista tänne ja me lähdetään täältä sitten ajelemaan taas tonne ainakin Vantaalle päin ja katsotaan, että minkälaista settiä sit tästä illasta. Chaserilla nyt vielä mennään ajelee, kun tää päivä on vielä kohtuu keli, niin ei tiedä sitten, että onks viimeinen ajokeli tälle vuodelle vai mitä on tiedossa. Mut, ei tässä oikein muuta nyt.
Siinä onkin tosiaan STI Foresteri, minkä me tänään myin. Se on kyllä makeen näköinen ja tosi hyvin huolettu ja pidetty auto. Ja nyt löys sitten onnellisen omistajan. Siinä hyvä ystävä tuli kans pyörähtää ja nyt lähtee tonne Lahteen päin ajelee takas. Ja katsotaan minkälaista ääninäytet saadaan tästä vehkeestä. Nyt lähti käyntiin. Ja nyt lähtee. Katsotaan kun lähtee tosta luukuttaa varovasti. Joo joo. Katsotaan, sieltä tulee pari bemaria, jos ei nyt ihan... Viikkoa takana oli tuossa viikonloppuna rahoituskampanjaa, oltiin sitten lauantaina ja sunnuntai auki ja meni tosiaan 8 autoa ja luovutin sitten myös yhden toimeksiannon. Eli on pitänyt kiirettä ja nyt on maanantai ja mun piti eilen sunnuntai-iltana editoida vähän videoa, mutta mun kamera oli jäänyt duuniin ja totta kai muistikortti on kamerassa. En saanutkaan sitä sitten aikaiseksi ja tänään olisi sitten ajatus editoida tätä videoa teille ja ei tässä oikeastaan muuta. Ollut siis kiireisiä päiviä, eikä ole saanut mitään oikeastaan aikaiseksi. Chaserin tosiaan otin nyt tuonne duunipaikalle. Et seuraavaksi siihen pitäisi tulla tän kuun lopussa sitten noi penkit ja sitten niitä penkkejä laittaa kiinni ja turvavöitä. Tässä laittaa se sitten pikkuhiljaa katsastuskuntoon. Mun pitää siihen heti katti. Mun pitää sinne laittaa kaikki muut hommat kondikseen, että se on niinku leima kunnossa ja saisi sen peltikilpien väliin. Tsekataan tuossa sitten, kun auto duunaa, että mitä kaikkea mä tuun siihen tekee ja mitä kaikkea siihen pitää tehdä, että saa sen leiman. Eipä siinä oikeastaan muuta, mä vetelen nyt tonne himaa päin ja jatketaan sitten. Kuppi kahvia ja sitten mä menen lämmittää penkukaa saunaa, Inka menee käymään kaupassa ruokaostoksilla. Tosiaan sain Jimmy Skarakelta tietää, että penkit on nyt matkalla ja ne todennäköisesti saattaa tulla lähiaikoina. Toivottavasti ensi viikon puolella. Katsotaan saadaanko me sitä video mukaan sitten ja tehtiinkö se ennen seuraavaa videoa tulla. Ja saatais katsottua vähän, että minkälaista sieltä tulossa. Mutta ei tässä oikeastaan nyt sen ihmeempää. Me palataan taas ensi videolla. Mä kiitän, kun katsoit tämänkin videon ja se on tältä erää. Moro!